Nyt meillä on tässä tosiaan vuorossa työpajatyöskentelyn purku. Tervetuloa vielä sinne etäyhteyksien päähän myös takaisin, jos siellä joku on vielä roikkunut langoilla mukana. Pääsette kuuntelemaan, että minkälaisia asioita on noussut täällä työryhmätyöskentelyssä esille. Ja purku tehdään sillä tavalla, että tässä ihan ensimmäisenä nyt Juha ja Katja koko ajan kertoo, minkälaisia asioita esimiesten työpajatyöskentelyssä nousi esille. Mennään vähän niin kuin väärässä järjestyksessä, jos oli ykkönen, kakkonen ja kolmonen. Nyt aloitetaan kolmosesta, jotka oli esimiehet. Ja sitten toisena otetaan se monitoimijaisuus, pajan koonti ja sitten kolmantena sisältöelementteihin keskittyneiden työryhmien koonti. Odotetaan sieltä vielä, että valuu työryhmien puheenjohtajat ja sihteerit hirmu urakan tehneinä hikipäässä tänne kans kuulolle ja istumaan. Eli vajaa vartti nyt sit suunnilleen on aikaa aina per työryhmä kertoa, että mitä te keskustelitte, minkälaisia asioita teillä nousi. Kysymykset on tuossa heijastettuna myöskin muistin virkistämiseksi, että näissähän oli ainakin tarkoitus puhua, mutta kohta kuulemme, että mistä te puhuitte. Mut olkaa hyvä, Juha ja Katja, aloitelkaa vaan. No niin, lähdetään liikkeelle. Me tässä Juhan kanssa vuoropuheluna nostetaan näitä asioita, mitä kahdessa eri työpajassa on noussut. Ja tämä ensimmäinen kysymyshän liittyi siihen, että kuinka hyvin on tunnistettu näitä perhetyöhön liittyviä keskeisiä kehittämishaasteita. Tämmöisiä asioita nousi esille. Eli tämmöinen toiminnallinen haaste, sitä liittyen tähän kuormittavaan päällekkäisyyteen, että sitä olisi saatava purettua ja myös vähän ehkä avattava sitä, että miksi se on kuormittavaa, että onko tavoitteet ristiriitaisia ja katsotaanko niin monesta näkökulmasta eri asioita. Ja on isä ja äidin ja perheen näkökulmaa vielä toimijoiden lisäksi. No, tässä tulikin sitten, että tämä käsitteet on haaste. Että mitä mikin tarkoittaa ja jos työntekijät me emme selviä, niin mitenkäs sitten asiakkaatkaan selviää. Että selkeä haaste. Sitten ehkä vähän uudenlaisena myös, että onko näissä haasteissa tunnistettu myös perheisiin liittyvää problematiikkaa, kun tätä työtä toteutetaan. Että esimerkkinä siitä tämmöinen taloudelliset vaikutukset oli meidän ryhmässä. Ja sitten toinen perheisiin liittyvä haaste, että saako perhe oikeasti apua vai tuleeko toisaalta perhe liikaa autetuksi ristiin. Tässä keskeiset Juha täydentää vielä. No niin, eli sitten meidän työryhmässä vastattiin, että tässä mallinnuksessa on niin kuin tunnistettu nämä teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet hyvin, mutta sitten keskustelua herätti hieman muun muassa se, että miten nämä eri tietojärjestelmät, mitä meillä on eri aloilla, niin kommunikoi ja pystytään sitten hoitamaan niin kuin sillä lailla järkevästi. Ja sitten siihen liittyy, miten tiedonkuluongelmat niin kuin ratkaistaan sitten eri toimialueilla, kun yhdessä toimittaa. Sitten sitä, että kun ruvetaan yhteisesti lasten ja perheiden hyväksi toimimaan vielä enemmän kuin mitä nykyään, niin miten sitten selkeät vastuut niitä asioiden etenemistä pystytään hoitamaan, että ne oikeasti ne asiat menee eteenpäin, että ne ei jää sitten junnaamaan. Siinäpä ehkä tärkeimmät. Kaikki lyhentämättömänä menevät kyllä THL:lle, mutta poimitaan näitä muutamia asioita. Katja puhuu aina pitemmästi ja minä lyhyesti.
Joo, ja sitten mennään siihen, että mikä tässä mallinnuksen sisällössä oli meidän mielestä hyödyllisintä ja ensisijaista. Ensimmäinen oli se lapsikeskeisen näkökulman vahvistaminen. Se on se meille tärkeä asia, mutta sitä ei voi koskaan nostaa liikaa esille. Ja pohdittiin jo sitäkin, että eikös koko Lapessa ole myös tämä ajatus, että lapsi pidetään keskiössä. Monitoimijainen arviointi ja sen esiin nostaminen siinä yhteisessä työssä ja työskentely eri vaiheissa pidettiin tosi hyvänä. Yhdessä tekeminen tärkeää ja että ei tehdä jokainen erikseen ja vaatii kulttuurin muutosta, mutta oli niin kuin hyvällä tavalla esillä. Asenneilmapiiri voidaan saada muuttumaan, uskottiin siihen, mutta edellyttää sitä. Ja sitten semmoinen hyvä asia, perus- ja erityispalvelun osaamisen yhteen nivoaminen. Ja ihan konkreettisella, että pysytään siellä mukana. Erityistaso, perustaso mukana ja perustaso ja siinä asiakastyön tasolla. Mutta me vähän laajennettiin siitä, että voisiko siihen nyt ottaa sen sote-ajatuksen, että lapsille varhaiskasvatus ja koulu on tosi keskeisiä, että voisiko se olla joskus vaikka ihan sieltä se pysyvyys, kun tasolta toiselle mennään. Ja sitten on tietysti se, että vaikka tehdään yhdessä, niin sitten sen jokaisen vastuu ja sen erityisosaamisen turvaaminen, että sitä ei pidä myöskään unohtaa. No niin, vielä toistetaan tuosta päällekkäisyyden välttäminen. Eli sitä ei haluttu meidän työryhmässä niin kuin tuoda työskentelyyn, vaan ja sitten, että perhe on yksi tärkeä osa tiimiä ja tiimin jäsen, että sitä haluttiin korostaa. Ja vielä, että mahdollisimman matalalla tasolla tulisi se puheeksi ottaminen ja avun antaminen. Avun antaminen ja se omalaisessa palvelutarpeen arviointi siellä peruspalveluissa, koska siellä se lapsen arki parhaiten tiedetään. Siinäpä ne. No sitten lähdetään siihen, että mitä puuttuu vai puuttuuko. Me keskusteltiin siitä, että kun tämä on kuitenkin lastensuojelun perhetyö ja sen kehittäminen, niin kun siellä on se varhaisempi vaihe ja jotenkin tuntuu koko perhetyötä ja erityisesti sosiaalihuoltolain mukainen perhetyö, että miten ne kytkeytyy ja voisiko nämä sisältöelementit auttaa siihen, että miten me niin kuin mielletään niitä. Sanakirjaa toivottiin, jotta ymmärrämme, mistä puhumme, ja sanakirja olisi nimenomaan sisote-sanakirja ja synonyymi-sanakirja. Tässä sellaiset toiveet. Yksityisen palvelutuottajan puolella myös villiviidakko. Eli kun lähdetään ostamaan tai mietitään eri palveluja, niin aika paljon on vaihtelua, että tiedetäänkö sitten, että mitä ja missä. Ja sitten tämä suhde siihen, että tehdäänkö itse vai ostetaanko, että se on vähän eri asiat sitten painottuu riippuen siitä, että miten valitaan näitä. No meitä mietitytti tässä kohdassa sitten, että puuttuuko jotakin sitä, että miten tuo digitalisaatio voidaan hyödyntää sillä palveluiden organisoinnissa. Sitten mietittiin pienten kuntien tarpeita ja mahdollisuuksia. Ja miten tosiaan puhutaan yhteistä kieltä, se tuli tuossa Katjankin sanakirjan mallissa. Ja sitten, että miten eri toimijoiden välinen arvostus ja kunnioitus saataisiin sitten toimimaan. Että ymmärrettäisiin sitä toisen työtä ja osattaisiin toimia samaan suuntaan ilman sitten mitään arvovaltakiistoja. Eri asiakasryhmien huomioimisesta. Keskeisenä pidettiin tätä ikää, lapsen iän huomioimista siinä sisällöllisessä työssä ja mitä pienempi lapsi, sen nopeammin toimitaan. Monitoimijuus, että vaikka työ on lastensuojelua, niin sitten tarvitaan se koko verkosto mukaan, eli edelleen ollaan siinä yhdessä. Sitten erityisiä asiakasryhmiä, joita nostettiin,
niin sijoitetut lapset ja nuoret, maahanmuuttajat ja pitkäaikaissairaat ja vammaiset lapset. Ja ehkä asiakasryhmien lisäksi, niin kun meidän asiakkaina on perheet, niin et me muistettaisiin, miten moninaiset ja erilaiset perheet ja miten moni lapsi asuu useammassa perheessä. Että minkä ja keiden kanssa sitä työtä tehdään, niin semmoinen tärkeä näkökulma siihen. No meitä mietitytti sitten joustavatko palvelut ja virka-aika tai palveluaika. Eli se on todettua, että sitten muutama tunti siellä illassa perheessä, varsinkin työssäkäyvissä perheessä, on aikaa olla yhdessä. Ja silloin on sitä vaikuttamisen mahdollista niin kuin perhetasolla. Niin mitenkä sitten meidän palvelut mukautuu siihen tarpeeseen. Yhtenä haastavana asiakasryhmänä nähtiin asiakkaat, jotka eivät näe itse muutostarvetta. Esimerkiksi eroperheessä näkevät muutostarpeet siellä eksässä, ekspuolisossa. Heille on vaikeasti annettavissa sitä konkreettista apua, jota he peräävät ja kysyvät, että miten te voitte auttaa, mutta kun sitten ei omaa kykyä sitten muutokseen välttämättä ole. Sitten haastavana nähtiin myös vanhemmat, keillä on omia erityisongelmia. Ja sitten olisi. Nyt on Juha vuoro puhua pitempään. Niin. Sitten oli se viimeinen kohta, eli miten toimintamalli kautta suositukset voidaan ottaa tai ollaan ottamassa paikallisesti käyttöön, mitä se edellyttää. No todettiin, että voidaan ottaa käyttöön ja se vaatii riittävää resurssointia ja työnkuvien muuttamista, työntekijöiden osaamisen päivittämistä ja koulutusta siis. Sitten se vaatii itse siinä työskentelyssä konkretiassa vahvaa valmistelua tapaamisiin. Joku kysyikin, että voisiko olla joku selkeä yhteinen runko näihin neuvotteluihin, mitä lähdettäisiin niin jalostamaan. Millaiselle alueelle lähdetään tätä rakentamaan lähipalveluna vai maakunnan tasolla. Ja sitten asiakkaat ja perheet nähtäisiin tärkeänä kehittäjänä sillä mukana. Tämä vaatii sitoutumista ja yhteistyötä. Ja sitten kun oltiin esimiesryhmä, niin sitä puhuttiin, että esimiesten ja johdon hyväksyntä pitäisi olla tähän muutokseen ja oikeutus siihen muutokseen. Ja että niin kun epäitsekkäästikin miettiä sitten tätä muutosta ja sikäli, että ylialueiden johtamista ja mitä se voisi tarkoittaa, että ennen kuin ajatella sen oman vanahan pestin tai muun pohjalta sitä muutosta, vaan avoimin mieli. Toisaalta niitä uhkakuvia on myös mietittävä ja tuotava esille, mutta ja aitoa dialogisuutta eri toimijoiden välillä peräänkuulutettiin. Ja sitten puhuttiin siitä, että yhteistyöpalaverit, esimerkiksi asiakasasioissa voisi vetää se toimija, joka tuntee perheen hyvin tai jopa parhaiten. Kun mietittiin sitä, että onko se lääkäri tai se arvoasemalta joku keskeisin henkilö, tai mikä se vetää sen palaverin, siihen liittyy se, että joka tuntee sen perheen asian hyvin. Ja pari täydennystä loppuun, eli mietittiin myös sitä, että voisiko olla jonkun verran palvelun tuottajia ja itse palveluiden profiloitumista. Että jos puhutaan vaikka perhekuntoutuksesta, niin esimerkiksi vauvoihin keskittyvää yhtenä esimerkkinä. Toinen vaatii jalkautumista ja työparityöskentelyä toteutuakseen. Kiitoksia teille. Taputuksia. Sitten seuraavana otetaan monitoimijaisen työryhmän vetäjät tänne kertomaan, että mitä te saitte aikaan. Laita tikku tuohon. Vai? Aha, okei. Okay. Sitten olisi varmaan mukavampi tästä lukea kuin tuonne kuikuun.
ajattelemaan, niin sitten ja ottakaa käsimikkejä. Ja tuohon voi kans puhua, mutta aina mikrofoni. Aloitat sen. No niin, otetaan tämä eka dia. Meidän ryhmät kokosivat tällaisia ajatuksia tästä, että miten hyvin tämä mallinnus on, tai tässä mallinnuksessa on tunnistettu näitä teemoja ja näitä keskeisiä kehittämishaasteita, että miten tämä vastaa niihin asioihin, niihin haasteisiin, jotka nämä työntekijät ajattelee, että joita kehittää pitäisikin. Niin paljon puhutti se, että itse asiassa tässä vaiheessa tuntuu, että ok, mutta nyt jo huoli seuraavasta stepistä, eli niin kuin käytännön toteutuksesta. Ja kehitettävää riittää. Ja meidän ryhmässä me tehtiin semmoinen nopea pisteytys, että mitä mieltä he olivat 0-5, että miten tämä vastaa sitä, että mitä pitääkin kehittää. Niin sieltä tuli tämmöisiä arvioita kuin 2,5, 3, 3,5. Eli niin kuin hyvällä tiellä ollaan, mutta paljon vielä kehitettävää riittää eteenpäin. Sitten seuraava. Seuraava kysymys koski tuossa kaikkein hyödyllisintä ja ensisijaista sisältöä. Niin, tärkeää oli, että on keskitytty nimenomaan siihen, että lapsi on keskiössä. Ja siihen oikea-aikaisuuteen ja asiakaslähtöisyyteen. Se yksikkö on se perhe. Perhetyön sisältö nykyään pitkälle ohjausta, kuuntelua, mallintaminen ja niin edelleen. Perhe tarvitsisi konkreettista perheen eteen työskentelyä, samalla hoituu keskustelu ja arviointi. Tämä on semmoinen, mikä tulee hirvittävän paljon myös perheiltä itseltään, että he tarvitsevat muutakin kuin sitä puhetta. Ja myös sitä mentalisaatiota siitä, että miksi sitä puhetta käydään. Hyvänä ajateltiin nimenomaan sitä, että asiakas osallistuu mukaan siihen arviointiin, monitoimiaiseen arviointiin, sekä se, että arviointeja on paljon. Eli tulisi pyrkiä arviointiin, joka on sisään rakennettu, eivät ketjussa, eli nimenomaan siihen yhteen yhtenäiseen monitoimiaiseen arviointiin, eikä siihen, että on 5 arviointia, jotka tapahtuu samansisältöisesti eri paikoissa. Työntekijän vaihtuvuuteen kiinnitettiin huomiota, ja työntekijän jaksamiseen, eli siihen pitäisi panostaa. Ja esimerkiksi tämä oma työntekijä, jolla on tiimin tuki, voisi auttaa tähän näin. Vähän sama ajatus kuin siinä systeemisessä lastensuojelutyön mallissa, että on olemassa määritelty oma työntekijä, mutta hänellä on laaja, moniammatillinen ja aika osaava tiimi avuksi siinä oman työn tekemisessä. Ja samoin mainittiin ehjemmät prosessit ja onnistumisien näkeminen, että kun lähdetään tekemään sitä työtä, niin se ei lähde siltä lähtökohdalta, että aina otetaan esiin se ongelma joka ikisessä palaverissa, vaan mennään jo eteenpäin sinne onnistumisiin. Sitten tämä, puuttuuko mallinnuksesta jotakin tärkeitä näkökulmia ja mitä? No juuri tämä, mitä esimiestiimissäkin taas tulla, tämä käsitteiden määrittely ja avaaminen. Mitä palvelut oikeasti pitävät sisällään? Etenkin perhetyönkin näkökulmasta, niin saattaa olla kunnassa mahdollisesti 5 erilaista perhetyötä, jos edes riittää tämä 5. Että mitä ajatellaan jatkossa? Entäs varhainen tuki puuttuminen? Tämäkin taisi tulla tuossa aikaisemman esimiesten työryhmässä, että miten otetaan tämä huomioon, mikä on niiden paikka. Entäs palveluiden tasalaatuisuus ja saatavuus? Että jos ajatellaan, mä olen ihan hukkas, että mitäs me tässä muuta mietittiin? Se on aika kesä. Oli puhetta siitä, että meidän ryhmässä oli ainakin niin tosi isoissa paikkakunnilta ihmisiä ja sitten tosi pikkupaikkakunnilta, eikö vaan? Niin jotenkin tämä, että voidaanko tämä milloinkaan niinku turvata, että ihmiset voisivat saada niinku tasalaatuista palvelua. Tätä pähkäiltiin. Kyllä. Että tietenkin se, että me ollaan vielä nyt eri maakunnista on meidän edustajat, mutta kyllähän meillä tosissaan on näitä maaseutuvälejä, jossa miettii perhetyöntekijä, että hän ajaa jo 1 tai 2 tuntia melkein suuntaansa. Ja mitenkä sitten nämä muut monitoimijat siihen sitten perheen luokse voidaan saattaa yhteen, niin
isoja kysymyksiä. No sitten nämä tietosuoja- ja tietoturvakysymykset. Mitä raja-aitoja niihin liittyy vai onko ne kuitenkin ylitettävissä? Sitten asiakastiedon kirjaamiseen liittyvät kysymykset. Ja tämä esimerkiksi nämä asiakkaan oikeus nähdä asiakastiedot, etenkin esimerkiksi mietitään tämmöisiä vaativia huoltoriitatilanteita tai vaikka se, että lapsi on esimerkiksi, perheessä on yksi lapsi vaikka sijoitettuna ja toinen on vielä avohuollon tukitoimena tätä perhetyötä tehdään, että mitä tietoa kellekin ja onko sitten tehtävä semmoiset yhteiset käytännöt siitä, että mitä ylipäätään kirjataan, voiko tämä olla apuna tässä. Ja just sitten vielä nämä sijaisperheiden tilanteet huomioitu, että esimerkiksi jos ajatellaan, että lapsi on vaikka avohuollon tukitoimena sijoitettuna toisessa perheessä, niin voiko tätä työtä myös miettiä sinne perheeseen ja tämmöinen jatkuvo sen sijoituksen aikana. Ja mitä pitäisi vielä huomioida eri asiakasryhmien näkökulmasta? Asiakkaan osallistumisen tukeminen, esimerkiksi kirjaamisen osallistuminen, oma työntekijä, erityisasiakasryhmät, työparityöskentely, yli rajojen työskentely, kulttuurierojen huomioiminen, niihin tukea, ymmärrystä. Sitten jossain ryhmässä oli pohdittu miesten ja isien roolia. Sitä tulisi nostaa ja tehdä näkyvämmäksi varmasti vielä. Eroperheiden tilanteet. Lapsen kasvaessa tulisi olla sellainen tukiprosessi, joka on joustava ja niin kuin tavallaan, että se tukikin kasvaa tai ei tarvitse suuremmaksi ehkä tulla, mutta elää sen perheen niin kuin kasvaessa ja eläessä ja mennessä eteenpäin. Riittävän pitkäkestoinen se tuki ja rinnalla kulkeminen. Sitten ylipäätään tämä kokonaiskoordinaatio, sitä tulisi vielä miettiä, että jos tukimuotoja on useita. Ja sitten puhuttiin järjestöjen tarjoamasta tuesta. Ja grande finale. Eli miten nämä toimintamalli ja suositukset voidaan ottaa paikallisesti käyttöön, niin tietenkin ytimenä on se johdon sitoutuminen, motivointi, innostus ja ne työntekijät myös siihen mukaan. Tähän liittyy nimenomaan se rivityöntekijöiden osallisuus, osallistuminen ja osallistaminen, että niitä malleja saadaan käyttöön, vaan ja ainoastaan siinä tapauksessa, että meidän kaikki toimijat on sitoutunut siihen työhön. Työntekijöiden koulutus- ja kehittämispäivät. Yhteiseen koulutukseen velvoittaminen, yhteisen kielen toimintatapojen ja tilojen jakaminen, mahdollisuus kokoontua yhteen luontevasti sekä keskustelun mahdollistaminen eri ammattiryhmien kanssa saman asiakkaan asioissa. Näihinhän meillä on Suomessa erilaisia toimintamalleja olemassa, mutta myös tähän perhetyöhön liittyen niiden sovellusten käyttöönotto. Verkostotyön mahdollisuudet ja sitten ehkä pienenä huolena oli myös se resurssien jakaminen ja resurssien riittävyys, että ne resurssit on oikealla tavalla kohdennettu sen varhaisen tuen SHL:n ja lastensuojelun mukaan. Kiitos ja kumarrus. Kiitoksia. Joo. Mä voin ottaa sen tuosta. Ja sitten vielä kutsuttaisiin sisältöelementtityöryhmän vetäjät tänne, Anna-Kaisa ja Riia. Ja tämän jälkeen on sitten aikaa yhteiselle keskustelulle. Tämä työryhmätyöskentely on varmasti herättänyt monenlaisia ajatuksia ja niitä voidaan sitten tässä vielä yhdessä vähän jakaa ja keskustella. No niin. Samat kysymykset eri vähän tarkastelunäkökulma, mutta yllättävän paljon myös vastaukset on samanlaisia. Mietittiin tuossa, että kuinka paljon lähdetään toistamaan. Yritetään tykittää nopeasti. Miten hyvin mallinnuksessa
on tunnistettu teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet. Meillä nostettiin esille johtamisen kysymykset, arvioinnin näkökulma ja sitten myös tällainen sitoutuminen muutostyöskentelyyn liittyy näihin kahteen edelliseen sekä johtajuustasolla, että luodaan ne mahdollisuudet, mutta sitten myös niin kuin, toimijatasolla, että sitoudutaan tekemään työtä uudella tavalla. Ja monitoimijuus, päällekkyyksien välttäminen. Meillä käytiin keskustelua tällaisesta lastensuojelua varhaisemman tason toimijakentästä ja mahdollisuuksista ja myös sosiaalihuoltolain tarjoamista mahdollisuuksista. Et vähän voisiko purkaa sitä johonkin organisaation keskittymistä, mutta sitten myös työmuotoon keskittymistä, että tulisikin laajemmalle kentälle tätä. Mutta se, että näkyykö se täällä niin just tässä mallinnuksessa, niin kohta saattaa olla, niin kuin joku toinen kohta olisi parempi tälle näkökulmalle. Meidän työryhmässä oli paljon perhetyön kentällä toimivia käytännössä ja sitä pohdittiin, että miten erilaista. Samalla nimikkeellä voi olla hyvin monenlaista sisältöä ja sitten taas toisaalta samasta työstä voidaan puhua hyvin monella erilaisella nimikkeellä. Ja sosiaali- ja terveysalan yhteistyö, varsinkin tässä soten alla, oli sellainen, vähän pohdittiin jopa sellaisella pelolla, että ettei jompikumpi valtaa alaa toisenkin puolesta. Että kaikki toimijat saa jatkaa yhteen niin kuin rinnakkain, ei niin, että lähdetään määrittämään jonkun tietyn näkökulman keskeisyydestä. Ja sitten tuli vielä verkostojen merkitys ja perheiden omien toiveiden kuuleminen, osallisuus, niin että myöskään lapsia ei unoheta siellä aikuisten sanottamiin teksteihin, vaan että jokaisella on tilaa tulla kuulluksi. Oliko teille jotain? Samanlaisia teemoja. Kuuluko? Se vähän viiveellä lähtee siitä, se ääni tulee. Samanlaisia teemoja oli meilläkin keskustelussa ja tosiaan asiakkaan etua ja asiakkaan näkökulma, monitoimijaisuus tuli tässäkin sitten esille. Ja tässä kohtaakin jo se salassapitoasia tuli, että minkä verran sitä huomioidaan siinä, että kuinka me voidaan ne tietorajat lain puitteissa ylittää. Mutta oikeastaan tässä kaikki mitä näistä. Joo, sitten tämä mallinnuksen laaja tai kokonaisuus, mikä siinä on hyödyllistä ja ensisijaista. Meillä nousi esille tähän salassapitoonkin ehkä myös ratkaisua tuova yhteinen suunnitelma, että olisi eri toimijoiden toteuttamana yksi yhteinen suunnitelma, mitä sitten jokainen tuo oman asiantuntemuksen ja näkökulman siihen lisää painotuksen ja se sama suunnitelma mahdollisesti niin kuin voi kulkea eri toimijatahojenkin kentällä, mutta että se olisi niin kuin yhteinen joka tapauksessa ja samankaltainen. Silloin ei tulisi ehkä päällekkäisyyttäkään niin paljon ja se myös mahdollistaisi monitoimijuuden helpommin saman perheen ympärille. Se myös avaisi kokonaiskuvan hahmottamista, että niin kun tulee näitä sekä se perheen näkökulma, mutta sitten erilaiset asiantuntijuuden näkökulmat siihen, että jokainen työntekijä toisi omasta roolistaan käsin tarvittavaa asiantuntijuutta just tähän keissiin, mitä kulloinkin käsitellään. Sanana nostettiin perhekumppanuus ja sitten hyödyllisenä, ensisijaisena, tarpeellisena johtamisen kehittäminen, että muutos on mahdollista. Ja täälläkin on tämä asiakkaan osallistaminen ja yhteistyötahojen hyödyntäminen. Tuohon vielä lisäksi lapsikeskeinen
suojelu, mikä oli siinä kuviossakin, eli lapsen näkökulma huomioitava ja lapsen kuuleminen ja työ, niiden roolien, mitä sivusitkin, niiden kirkastaminen tavallaan siinä yhteistyössä. Kerro sä puutteita. Teillä puutteita? Joo. Noille ei ollut puutteita. Varmaan se käsitteiden määrittely, ei niinkään sanota, että puutteiksi sitä, mutta että se käsitteiden määrittely, niin kuin se on tullut monessakin ja kaikissa työryhmissä varmaan esille, että se on se tärkein pointti olla. Eli kaikki puhuu samasta asiasta, kun puhutaan perhetyöstä tai perhekuntoutuksesta. Että kaikki tietää, mitä se sitten niin kuin tarkoittaa. Ja toki se on tarvelähtöistä ja asiakaslähtöistä, mutta se, että kaikilla on samanlainen ymmärrys siitä, mitä ollaan tekemässä. Täällä tuli jossain vaiheessa jo meillä sekin, että onko meillä samanlainen lapsikäsitys. Kaikilla toimijoilla sekin merkitsee aika paljon loppupelissä. Ja onko sitä sitten siinä avattu, että tämä mallinnus on sillä tavalla varmasti aika uusi. Osa kaikki on sen saanut, mutta se on kuitenkin niin monisäikeinen ja niin laaja, että sen sisäistäminen vaatii varmasti aikaa ja työstämistä, että sen takia olkaamme armollisia itsellemme, että jos emme ole siihen vielä ihan kunnolla perehtynyt, mitä kaikkea se pitääkään sisältää. Että nämä ei ole niin kuin negatiivisia palautteita todellakaan, jos me näistä puutteista puhutaan, mutta se lapsen ääni sinnekin ehkä esille enemmän vielä. Ja sitä vanhemmuuden määritelmää, mikä on vanhemmuus sille vanhemmalle ja myöskin kasvatuksellinen näkökulma. Että on hoidollista näkökulmaa, mutta että se kasvatus olisi myös siellä, se on sitä normaaliutta niin sanotusti. Muun muassa tämmöisiä asioita. Joo. Ja sitten, mitä olisi huomioitava eri asiakasryhmien näkökulmasta? Meillä nousi erilaiset perhemuodot esille. Yhden vanhemman perheitä ja yksinäisyyttä kokevia ydinperheitä ja uusperheitä ja maahanmuuttajaperheistä keskusteltiin Kotvanen, minkälaisia kaikkia kulttuurillisia, kielellisiä, monenlaisia uusia näkökulmia tulee niin kuin työhön lisää. Sateenkaariperheet, erilaisia huoltajuuskuvioita ja aina esimerkiksi tällaiset sukulaissuhteisiin sijoitukset ja muut, niin ei aina ole helpoimmasta päästä, että ne niin kuin haastaa siinä se biologinen vanhemmuus ja sitten vielä mahdollisesti niin kuin sinne sukulaissuhteeseen ulotettu sijoitukset ja muut. Ja sitten vanhemmilla on erilaisia vanhemmuustaitoja, niitä haastaa monenlaiset asiat, niin kuin nyt on tänäkin päivänä tullut esille, ja niiden taitojen kanssa pitäisi pystyä työskentelemään ja löytämään niitä keinoja ja voimavaroja. Ja sitten mietittiin vertaisten hyödyntämistä. Puhuttiin siitä, että on tällaisia, viranomaiset on ainoa verkosto, ainoat sukulaiset, ainoa koko elämän jatkuva tukiverkko siinä ympärillä. Että voisiko siihen ollakin jotain muita ratkaisuja? Tai ei koko elämää, mutta siihen asti, kun lapsi täyttää 18, että tulisikin toisenlaisia ratkaisuja löydettäisiin kuin se, että tarvii vaikka lastensuojelun kanssa asioida koko lapsen elinkaari. Joo, ja lapsen iän huomiointi tarpeiden osalta oli kanssa. Ja sitten tämä viimeinen, eli tämä, mitä se edellyttää paikallisesti käyttöön. Mä tästä vähän luettelen, mitä tuli aika nopeasti sieltä, eli muutosvalmius toki, suunnitelmallisuus, vahva johtaminen, sitoutuminen, tämä tuli esimerkiksi ryhmässäkin esille ja monessa muussakin kohtaa, että johtajat sitoutuvat myöskin tähän ja yhteistoiminnallista johtamista kaivataan. Yllättäen rahaa tuli esille. Ja saattaa olla aika monessa kohtaa aika merkittäväkin tekijä. Toisaalta on vain toimintatapojen muutoksesta, toimintakulttuurin muutoksesta, mutta kyllä rahakin ratkaisee. Ja aina resursseilla ei voi selittää kaikkea, mitä ei voitaisi muulla tavalla tehdä. Mutta se on aika helppokin selitys toisaalta. Koulutusta, niin kuin tuli muissakin ryhmissä, koulutusta ja tämmöistä perehdyttämistä.
Ja oli puhetta, että työntekijän vaihtuvuus voi olla perhetyössä aika moista, että jokainen tekee sitä omalla persoonallaan sitä työtä, jokainen tekee vähän omalla laillansa. Toki se, että siellä on työnkuva määritelty ja tehdään sitä perheen tarpeesta lähtevää työtä, mutta kuitenkin, että se minimivaatimus täytyisi olla, että mitä tehdään, olipa se sitten yksityinen palveluntarjoaja tai kuka vaan, että täytyisi olla tietynlaiset kriteerit siihen työlle, mitä sieltä sitten tarjotaan. Laatu varmistaa täytyy jollakin tasolla. Ja tässä tuli aika kiva tämä 3T:n teoria, mikä tuli aamulla tässä luennolla esille. Eli tieto, tahto ja teko. Se myös työntekijöiden motivoitumiseen vaikuttaa. Eli ymmärretään, mistä on kysymys. Motivoidutaan ehkä muuttamaan sitä työtapaa. Ja sitten työstetään sitä yhdessä monitoimijaisesti. Ja semmoista puhuttiin, että tuo varmasti monille haasteellista on. Tietysti se liittyy koulutukseen ja perehdytykseen, mutta tuo perhetyössä nuo kotikäynnit ei ole kaikille ihan helppoa. Et ne, ketkä siellä kotona käy, niin näkevät yhdellä silmäyksellä joskus sen, että mitä siellä niin kuin eniten ehkä tarvitaan. Paremmin kuin virastossa, toimistossa. Että se semmoinen koutsaaminen on aika tärkeä ja sitten perhetyöntekijöiden työnohjaus on äärimmäisen tärkeä. Ja sitten mitä isompi kaupunki, niin sen haasteellisempaa se monitoimijaisuus on, että toimijat on ripoteltuna ja tieto on ripoteltuna ja näin, että semmoinen yhteisen pöydän ympärille pääseminen olisi aika tärkeää. Me oltiin viime minuuttien tiivistyksessä positiivisia. Monitoimijaisuutta on jo paljon käytössä. Yhteistyötä toki voi vielä tiivistää ja uusia mahdollisuuksia tulla. Mutta tällainen toimivien jo olemassa olevien toimintatapojen, niiden hyvien tunnistaminen ja tunnustaminen ja edelleen levittäminen sekä siellä omassa että myös ulkopuolelle. Paljon hyvää on jo olemassa. Ja sitten tuli vielä sellainen näkökulma kuin rohkeus. Uudistaminen tarvii rohkeutta esimieheltä, se tarvii sitä myös ihan jokaiselta toimijalta, että uskaltaa kokeilla uudenlaisia keinoja, niin sitten päästään uuteen käsiksi. Meillä puhuttiin paljon tästä perhekumppanuudesta, mä saan provikat, kun mä mainostan tätä, mutta niin kuin ideologiana periaatteessa tämmöinen, että semmoinen toimiva ajatus kyllä. Terveisiä vaan ylös. Kiitos. Kiitos. Kiitos teille kaikille aktiivisesta työryhmätyöskentelystä. Kävin vilkuilemassa ja kuuntelemassa vähän jokaisen ryhmän keskustelua ja tuntui, että monenlaisia asioita teillä nousi ja tässä koosteessa hyvin se, että sekä samankaltaisia juttuja, mutta myös sit vähän erilaisista näkökulmista. Minkälaisia ajatuksia teissä on nyt herännyt, kysyttävää, kommentoitavaa, kuka haluaisi nyt tässä vaiheessa jotakin sanoa, mitä jäi esimerkiksi sieltä omasta työryhmätyöskentelystä semmoisena asiana mieleen, jonka haluaisi tässä nostaa yhteiseen keskusteluun tai aikaisempiin puheenvuoroihin liittyen. Nyt on myös mahdollista kysyä vielä jotain, Päiviltä THL:stä kysyä jotain, pyytää kommentointia, niin meillä on tässä tämmöinen pieni hetki yhteiselle keskustelulle aikaa, vaikka on pitkä päivä takana ja joku voi vähän jo silmäkulmaa hierasta väsymyksestä, mutta vielä hetki on meillä tässä yhdessä. Niin, nouseeko? Päiviltä nousee käsi pystyy ainakin. Joo, no ensinnäkin siis kiitos omasta ja THL:n puolesta, että olette täällä mukana. Ja ehkä sellaisen vaan viestin haluaisin tavallaan lähettää, että tässä kansallisessa mallintamistyössä niin ollaan päästy tavallaan linjaamaan joitakin sellaisia ikään kuin toivottavia periaatteita ja hakemaan ratkaisuja joihinkin sellaisiin isoihin, niin kuin siinä isossa kuvassa niihin ongelmiin, mutta sitten tietysti ne käytännön ratkaisut ja ongelmat, mitä tänään on tullut tosi hyvin esiin, eli juuri nämä
kirjaamisen ja tietojen vaihdon ja juridiset ja roolit ja vastuut ja kaikki tämä, niin se on tietysti sellaista innovointia, joka syntyy parhaiten siellä todellisissa ympäristöissä, eli täällä maakunnissa ja paikallisesti. Ja tavallaan vaan nyt rohkaisisin sellaiseen, että mä oon nyt itse sitten tuolla THL:n työnjaossa tai Lapessa vastuussa just tästä perhetyöstä ja avohuollon tästä systeemisestä toimintamallista, niin kun te kehittelette ja keksitte tosi hyviä toimintamalleja ja mielestänne toimivia ratkaisuja, niin saa kyllä olla tosi matalalla kynnyksellä yhteydessä, koska sitten meidän roolina on tavallaan jotenkin saattaa yhteiseen tietoon niitä hienoja innovaatioita, että miten on ratkottu näitä työnjaon ja vastuun ja hyvän verkostotyön ja tämän tapaisia kysymyksiä. Että ihan vaan tällainen viesti tähän loppuun. No mä muistan nyt jonkun ryhmäläisen kysymyksen, että milloin sitten ollaan siinä kohdassa, jolloin, joka ihmisiä kiinnostaa, että tämä on niinku arkea tämä uudenlainen tapa toimia ja niinku tämä malli on meidän työssä. Miten te näette, jotka olette tätä enemmän pohtineet, että milloin me ollaan sellaisessa kohdassa, että tehdään jotain uudella tavalla? Eikö se ole hyvä kysymys? Ajatellaan sillä tavalla, että tavallaan tämän LAPEn ytimessä on just nämä integraatioasiat ja ne on myös soten ytimessä, mutta LAPEssa on lähestytty näitä integraatioasioita niin kuin asiakastasolla ja tavallaan työn sisällöistä käsin, kun taas sote ratkoo näitä rakenteita ja raameja, joihin ne uudenlaiset sisällöt pitää viedä. Ja soten aikataulu on nyt mikä on ja miten ne rakenteet siellä asettuu, mutta kyllä mä ajattelen, että tavallaan tämmöinen sisällöllinen ja toimintakulttuurin muutos, niin sitä saadaan alulle tässä LAPEssa. Että tavallaan mä luulen, että ihmiset alkaa olla aika tietoisia siitä yhdessä toimimisen haasteesta, mutta kyllä mä itse ajattelen sillä tavalla, että siihen, että meillä sitten on tavallaan semmoista mainstreamia, sellainen ihan aito ja toimiva yhdessä tekeminen, niin kyllä mä sanoisin, että siihen menee useita vuosia. Et sillä tavalla jotenkin kannattaa ajatella, että on kysymys tosi pitkäjänteisestä kehittämistyöstä, mutta tietysti joka askel on sitten eteenpäin. Et en usko, että ollaan vielä LAPEn loppuun mennessä niin kuin sellaisessa uudenlaisessa tavassa tehdä työtä, mutta jotain on saatu alulle ja kokeiltua. Juuri näin. Valmista ei vielä tämän LAPE-muutosohjelman aikana ennätä varmasti missään täydelliseksi asti nämä meidän työtavat ja uudet menetelmät ja monen toimijan yhteistyö kehittyä, mutta kuitenkin askeleita eteenpäin. Ja meillähän nyt tämä maakuntien yhteinen yhteiskehittäminen etenee sillä tavalla, että jokaisessa on omat LAPE hankkeet ja työntekijät siellä, jotka vastaa sitten alueellisista kokeiluista, mitä tästä mallinnuksesta on mahdollista saada ja ottaa hyvää siihen käyttöön, niin testataan ja kokeillaan. Ja sitten me on tässä nyt suunniteltu jo ensi keväälle sitten maakuntien omia yhteiskehittämispäiviä. Laitanpa ne tuohon nyt sitten jo näkyville. Tadaa. Tämä ei jää tähän, vaan huhtikuulle on kalenteroitu nyt sitten ajatuksia tuommoisista yhteisistä, eli aina sen maakunnan omaa väkeä yhteen kokoavasta yhteiskehittämispäivästä, ja siihen mennessä jokaisella alueella on jo keretty tehdä paljon asioita tässä LAPE-työn äärellä ja perhetyön ja perhekuntoutuksen kehittämisen äärellä. Mahdollisesti voidaan miettiä sitten, että kun tämä ei ole pelkästään ainoa kehittämisteema lastensuojelussa, vaan on myös muita, niin mitä alueilla sitten halutaan kenties liittää toisistakin teemoista tähän päivään, niin näitä lähdetään nyt sitten yhdessä suunnittelemaan aina kunkin alueen LAPE-toimijoiden kanssa. Mutta nuo kannattaa laittaa jo sinne omiin kalentereihin ylös, että tällä tavalla jatkuu keväällä ja sitten ensi vuoden päästä syksyllä kokoonnuttaisiin taas tämmöiseen kaikki maakunnat yhteen kokoavaan yhteiskehittämispäivään. Ja
ja vähän jo visioitiin sitä, että se saattaisi olla vaikka ihan kaksipäiväinen tapahtuma, jos kunhan nyt eletään sinne asti ja katsotaan, kuinka paljon olisi semmoisia hyvää jaettavaa siinä vaiheessa, että riittääkö meille tämmöinen yksi päivä vai tarvitaanko siihen kaksi yhteistä päivää, niin sitä katsotaan sitten tuonnempana. Nyt kohta päästetään vielä Valdeenin Anne tänne lauteille, mutta sitä ennen äskeisten työryhmien sihteerit, muistakaa tuoda minulle muistitikut, en ole vielä saanut niitä jokaiselta, tarvitsen ne takaisin, älkää viekö niitä pois, niin minä pystyn sitten kokoamaan nämä kirjaukset ja toimittamaan niitä THL:lle eteenpäin. Sitten minun pitää luntata ihan, että mitä vielä piti muistaa sanoa tänne. Niin, nämä kaikki päivien esitykset, materiaalit, diasetit, niin tulee meidän Isonetin ajankohtaisiin tässä ihan lähiaikoina. Ja THL:llä on nettisivut, johon päivitaisit niistä mainitakin, että kaikista yhteiskehittämispäivistä, mitä eri puolilla Suomea järjestetään, niin on THL:n sivuille materiaalipankki koostuu, niin sinne tulee myöskin tämän päivän materiaalit ja tallenne, joka on myöhemmin sitten katsottavissa sieltä. Eli kaikki materiaalit, mitä täällä on tänään nähty, niin ne on sitten saatavilla verkon kautta. Ja teille tulee tästä semmoinen palautekysely sähköpostiin myöhemmin, niin siihen laitan sitten linkkejä näille sivustoille, niin löydätte ne helposti. Mutta nyt tässä kohtaa, jos ei kysymyskäsiä taida hirveästi heilua, niin Anne, ole hyvä. Joo, kiitos vaan kaikille tästä päivästä. On ollut mahtava päivä ja voin kyllä lopuksi todeta, että kaikenlainen kumppanuus kannattaa Lapeen kehittämisessä. Tällä hetkellä olen tuolla Savonia ammattikorkeakoulussa yliopettajana, mutta tähän kehittämistyön maailmaan niin kuljetan teitä oman uran kautta lyhyesti. Eli olen 88 vuonna valmistunut Kuopiosta sosiaalityöntekijäksi, sosiaalityöpääaineena. Ja työuran olen aloitellut tuolla Neulamäen sosiaaliasemalla lastensuojelussa yhdennettyä sosiaalityötä tehden ja sieltä sitten KYSille, lastenneurologiselle osastolle sosiaalityöntekijäksi. Ja siellä tuli tutuksi nämä lapsiperheiden arjen pulmat ja järjestelmän pirstaleisuus, mitä tänäkin päivänä on todettu. Ja alkoi sen verran se asia kiinnostaa, että kävin sitten tekemään lisensiaattitutkimusta. Se valmistui 1993. Vaikeasti sairaan lapsen perhe- ja selviytymisen tukeminen. No, nälkä kasvoi syödessä. Halusin sitten tehdä kvantitatiivisen tutkimuksen samasta aiheesta ja jatkoin sitä sitten 1994. Ajattelin, että teen sen siinä äitiyslomalla, kun neljäs lapsi syntyi 94. Ja sitten aineisto aloitettiin keräämään 1995 sieltä lasten neurologiselta osastolta ja se aineiston keruu kesti vuoden. 1995 syyskuussa syntyi viides tytär, joka sitten olikin neurologisesti sairas ja jouduin käytännön opetukseen siitä aiheesta. Niinpä se sitten tämä Murrinsärkijät väitöskirja valmistui vasta vuonna 2006, kun sitten oli syntynyt vielä kaksi poikaa näiden viiden tyttären jälkeen. 1999 se väitöskirja oli jo niin kuin menossa esitarkastukseen, mutta minä huomasin siellä ryhmittelyanalyysissä virheen. Mutta Lapinlahden kunta haki sitten asiakaslähtöiseen organisaatiouudistukseen sosiaalijohtajaa vetämään sitä uudistusta. Ja ajattelin, että tulokset on semmoisia siinä väitöskirjan ensimmäisessä versiossa, että tuolla pääsisi tekemään sitä ihan sitten käytännössä, ja no niinhän sitä pääsi tekemään, ja sitten se väitöskirja vähän jäi sinne taustalle, mutta mukavasti pääsin siihen kehittämisen arkeen, ja tuolla meidän ryhmässä joku kysyy, että miten sitä sitten päästään siihen toimintaan
tähän mallinnuksen mukaiseen toimintaan, niin sehän on ihan yksinkertaista. Luottamushenkilöt tekee päätöksen, että nyt tehdään asiakaslähtöinen toimintatapojen uudistus. Työntekijöille annetaan lupa toimia toisin ja otetaan ne asiakkaat, lapset ja perheet mukaan siihen kehittämistoimintaan. Ja siitä se lähtee. No 8 vuotta olin siellä Lapin lähellä, valmista tuli sitten tuli kuntien yhdistyminen ja minä ajattelin, että nyt minulla kutsuu uudet tuulet ja läksin sitten Savonialle ja nyt olen saanut sitten jo 10 vuotta Savonialla tätä kehittämistyötä tehdä, osaamista suunnitella, opetussuunnitelmia, sosionomien koulutusta ja monenlaista verkostoa on tässä ollut mukana. Pohjois-Savon lastensuojelun kehittämisyksikkö Isoon ilo oli aikanaan, missä lastensuojelua kehitettiin. Tehtiin Pohjois-Savossa näitä kansallisesti yhtenäisiä tietoon perustuvia käytäntöjä ja toimintatapoja. Lapsi- ja perhelähtöiset palvelut, niin kuin on tänään monen kertaan todettu, niin on alueellisesti hyvinkin eriäviä. Ei me saada semmoista koko maata kattavaa just prikulleen samanlaista mallia, vaan tarvitaan niitä ketteriä pilotteja mukaan. Ja tuossa aamulla, kun LAPE-agentit esiintyvät edessä, niin siellä nousi kyllä ihan selkeästi se mikä meilläkin opinnäytetöissä ja hankkeissa tällä hetkellä näkyy, eli kokemuskouluttajat, asiakasraadit, kakarakokoukset. Hankkeissa on mukana asiakkaat, lapset, perheet, tehdään yhdessä perheiden kanssa, lasten kanssa, nuorten kanssa. Mukavalle kuulosti Pohjois-Savon perhetyön arviointi, perhekeskustoiminta ja avoimet palvelut. Ja se vauvalähettiläs, se oli aivan hurmaava asia. Siihen voisi sitten ihan hurahtaa täysin. No, mallinnustyö oli minusta erinomainen ja siinä on moniäänisyyttä mukana kattavasti, niin kuin Savossa sanotaan, immeisiä kehittämässä väkeä, miettimässä näitä vaikeita asioita useilta aloilta, aito monialaisuus ja toisen professioarvostus. Alueellisesti kattava, jossa huomioidaan nämä alueen erityistarpeet ja vahvuudet. Sitten se, mikä siinä oli minusta erityisen hyvä, mikä korostui, tai minä luin sen niin, että se korostui sieltä, toimijat ja toimintaympäristön ja elämismaailman eri puolilta lasten ja perheiden arjesta olevat toimijat on siinä mukana. Kokonaisvaltainen hyvinvointi, tavoitteena on se hyvä elämä, mikä meillä kaikilla perheellisillä. Yhteinen työ, sen yhteistyöstä on puhuttu 20 vuotta, yhteinen työ lapsen ja perheen parissa ja heidän kanssaan tuntuu todella hyvältä. Systeeminen ja integratiivinen erityisenä ja universaalina. No sitten tähän ammattikorkeakoulu-oppilaitosmaailma, mitä me voitaisiin tuoda teille tähän lisää mukaan, niin olla mukana siinä pitkäkestoisessa kehittämistyössä opinnäytetöiden, hankeopintojen ja opinnollistamisen kautta. Meillä on Savoniassa sosionomi perustutkinto, sitten meillä alkaa tällä viikolla sosiaali- ja terveyspalveluiden kehittäjä erikoistumiskoulutus, onko joku siihen tulossa? Ei. Sitten meillä alkaa myös ihan ensimmäinen sosionomi YAMK tällä viikolla. Onko siihen joku tulossa? Hyvä, 1 opiskelija siellä. Oikein mukava. Näiden eri tasoisten ammattikorkeakoulututkintojen kautta yhdistämällä ne yliopiston, pro gradu, maisteritason opintoihin, lisensiaatti- ja väitöstutkimuksiin, me saadaan valtava vipuvoima teidän kuntien hanketyöhön. Et jos lasketaan, että opinnäytetyö on 15 opintopistettä, se on 105 tuntia, ja kun tekijöitä on 2-4, niin siinä äkkiä tulee kehittämistyöhön jo semmoinen vuoden
työaika kannattaa pitää mielessä. Ja hankeopinnoissa 5 opintopistettä, opiskelijan työtä 135 tuntia. Ja 6 opiskelijaa, otatte vaikka 3 sosionoomia, 3 fysioterapeuttia, niin ne tekee teidän yksikköön 810 tunnin kehittämispanoksen, jota opettajat ohjaa. Kannattaa muistaa. Opinnäytetöistä vielä 2 semmoista uudenlaista mallia perinteisen tutkimukselliseen ja toiminnallisen opinnäytetyön rinnalle. On tullut tämmöinen päiväkirjamallinen opinnäytetyö, jossa opiskelija, mikäli hän on töissä sosiaalialan jossakin yksikössä ja halutaan kehittää jotain uutta työmenetelmää, työmallia, niin hän voi tehdä päiväkirjamaisesti 8 viikkoa mallintaa sitä omaa työtään ja raportoida sen. Tai sitten koostettu opinnäytetyö, joka voi koostua useammasta eri projektista tai projektia ja tutkimusten yhdistelmästä. Kajaaniin muun muassa muutama vuosi sitten tehtiin tämmöinen perhetyön kehittämisen hanke, jossa 4 opiskelijaa teki ensin hankeopintoina. Työmenetelmää kehittivät sinne ja sitten 2 opiskelijaa jatkoi siitä tutkimalla sitä, kun se malli oli perhetyöntekijöillä käytössä. Oikein hyvät kokemukset siitä. Ja tänä päivänä niissä opinnäytetöissä niin ehkä aiheellisesti pinnalla on erilaisten palvelujen, tuotteiden ja työmenetelmien kehittäminen, käyttäjälähtöisyys ja asiakkaan ääni, vaihtoehtoiset menetelmät, vaihtoehtoiset kommunikaatiomenetelmät, lapsilähtöiset menetelmät, erilaisten palveluiden ja tuen muotojen yhdyspinnat, vertaistuki, yhteisön tuki ja ne aikaisemmat perinteiset kvalitatiiviset selvitykset, tutkimukset, niin niitä on enää noin 3 opinnäytetöistä. No mitä me on sitten muutettu Lapeen tullen? No sitä monialaisuutta on lisätty opetukseen. Meillä on 6 opintojaksoa yhteisiä terveysalan kanssa. Osa opintojaksoista on muuten integroitu osittain. Meillä on nyt menossa OPS-uudistus, joka on lokakuussa oltava valmis ja 18 vuoden alusta otetaan sitten käyttöön, niin sinne on tietysti huomioitu nämä kärkihankkeiden tuomat muutokset, uudet tiedot ja käytänteet, ja tästä päivästäkin kovin paljon saatiin sinne nyt ihan toteutussuunnitelmatasolle vinkkejä. Hankeopintoja tehdään tosiaan monialaisina työelämän toimeksiantoina ja useamman opiskelijan ryhmissä, ja on velvoitettu opiskelijat siihen, että tulisi olla opiskelijoita useammalta alalta. Miten sitten tämä jatkumollisuus vahvistetaan? Täällä on tänä päivänä ollut hyviä esimerkkejä ketterien rakenteiden luomisesta, erilaisista piloteista eri toimijatasoilla. Tiina esitteli sitä Kainuun päivätoimintamallia ja siinä yhdellä slaidilla, kun oli kerrottu siitä toiminnasta, niin katsoin, että siinä oli 10 erilaista opinnäytetyöaihetta siinä yhdellä sivulla, että niihin olisi oikein helppo tarttua. Mutta haluaisin sitten kiinnittää huomioon erityisesti yhdys- ja rajapintoihin. Puhutaanko me rajapinnoista, jotka tuo mielikuvan, että se jotenkin rajoittaa, vai yhdyspinnoista, joka ikään kuin mahdollistaa sen yhteisen toiminnan. Lapsi- ja arkiympäristö ja sen toimijat mukaan. Tämän nappasin sieltä mallinnusraportista ja sitä korostaakseni sieltä vielä yhden sitaatin. Lapsella on oikeus tarpeeksi laaja-alaiseen tukeen jo ennen kuin häntä on tarpeen suojella. Ja loppuun haluaisin sitten lukea teille kaikille runoon Muurinsärkijät. Se on väitöskirjan nimi. Siellä väitöskirjassa kiitos näille tutkimukseen osallistuneille 109 perheelle. Ja itselleni henkilökohtainen runo ja
jotenkin tänä päivänä ajattelen, että tästä LAPEn kehittämisestä me voidaan ajatella, että se on meidän yhteinen lapsi. Lähtekää kuuntelemaan mahdollisten ja mahdottomien äitien rukouskirjan runoa Muurin särkijät. Kun lapseni syntyi, asetit harteilleni kivisen viitan, raskaan kuin kuun, polttavan kuin laavan. Kohtuni lapsi ei koskaan kasvaisi omillaan elämän virtaan. Kiitokset vastuusta. Kiitokset, että kelpuutit minut emoksi tälle pentuselle. Annoit elämän tehtävän, hellyttä helisevän. Unohdin pian viittani painon. Teit minut vahvaksi, Muurin särkiäksi. Antikaisen Mari kysyi aamulla tuossa kahvilla, että kuinka me saataisiin suuret massat mukaan tähän kehittämiseen, niin juuri tämmöisinä päivinä tästä se lähtee. Kokoonnumme yhteen ja lähdemme täältä silmät tuikkien kertomaan, sanomaan tästä verkostoitumisesta ja LAPEn kehittämisestä. Innostus vetää mukaansa. Tähän päivään oli ilo osallistua. Lämmin kiitos Anne sinulle vielä tästä päivän yhteenvedosta ja ihanasta runosta, joka hyvin monella tavalla ja tasolla voi koskettaa meitä. Kiitos. Tämä päivä alkaa olla meillä pulkassa. Omasta puolestani kiitän teitä kaikkia tosi lämpimästi siitä, että olitte paikalla niin runsaslukuisesti ja jokaisesta meidän maakunnan kolkasta on tänne saatu ihmisiä mukaan. Ja tästä tämä meidän yhteinen työ jatkuu. Jokainen meistä siellä omissa ympyröissämme aletaan työskennellä tähän yhteisen perheen ja sen ympärillä tehtävän työn kehittämiseksi ja yhteiseen suuntaan. Kiitos kaikille. Ja turvallista kotimatkaa ja mulle ne muistitikut.